Tervetuloa Raksapodin seuraan. Tänään me keskustellaan, miten rakentaa oikein ja mistä saada oikea tieto. Raksapodi. No niin, rakkaat katselijat ja kuuntelijat, täällä sitä taas jälleen kerran ollaan Raksapodin ääressä uuden aiheen kerran, mutta vanhan juontajakollegan Mikko Merelän kanssa. Tervetuloa Mikko lähetykseen. Kiitos, kiitos. Tänään olisi tarkoitus vähän pureutua siihen, että miten rakennetaan oikein ja mitä apuja siihen on saatavilla, jos siellä joku aloittaa rakentamaan, niin eikä tiedä, että miten tämä esimerkiksi ulkoseinä kannattaisi rakentaa, niin tänään me saadaan siihen vastauksia. Saatikka sitten, jos olet suunnittelija ja rakentelet vaikka jotakin kertakaikkiaa isoa kohdetta siellä ja menee sormi suuhun ja huulet tötterölle, että nyt ei tiedä mitä tapahtuu, niin sitten meillä onkin täällä vastaus, että mitä kannattaa silloin tehdä. Meillä on Sentkopenin suunnittelijapalvelusta aluepäällikkö Miika Tarvainen. Tervetuloa. Kiitoksia. Ihan kerta kaikkiaan kuultiin, että Jyväskylä pohjoispuolelta tuli tänne. Sieltä tuossa eilen lähdin ajelemaan ja tulin tuohon Vantaalle ja Vantaalta sitten niin tänä aamuna. Tämä on jopa imartelevaa, että meitä varten ja myöskin te Seitkopenia varten, niin porukka saapuu matkojen takaa tämän. Tuleeko katsomaan Raksapodia vai toista juontajakollegaa, joka on kanssa niinku Pihlajakadun sitten supersankarina siellä toiminut? Että No niitä kukkaa enää muista. Kyllä se on, kun käydään noilla kuvausreissuilla, niin aina pääsee sitten naureskelemaan sulle siitä. Mulle. Se on että mukava kuulla. Ja varmaan se koko kansakin mulle nauraa. Mutta tässähän mä yritän nostaa profiiliani epätoivoisesti ja näköjään ei kukaan kannusta. Että Jonkun pitää aina, se kato vähän huomauttelee, niin se on kato välittämistä. Niin, totta. Näinhän se tahtoo olla. Mutta jätentäänpä minä ja minun likainen historia menneisyyteen. Tehdään näin. Ja sitten meillä on kuitenkin aina ensimmäiseksi ollut vierailla sitten, kun tällä kertaa saadaan uutta verta lauteille myöskin, niin kysytään sitten Miikalta, että mikä on sun suhde rakennusalaa ja mitäs kaikkea hommia sä oot tehnyt, että tähän pisteeseen ollaan päästy? No joo, oikeastaan mä oon periaatteessa saanut jollain tavalla äidinmaidossa tuon rakentamisen, että se on paras rakennusalan koulutus. Joo. Allekirjoitettu. Vaarivaina on aikanaan ollut kirvesmies ja niin sitä kautta sitten isäukko on innostunut rakentamisesta ja isäukko oli on arkkitehti ja itse on sitten ajautunut opiskelemaan rakennustekniikkaa tuon ammattikorkeakoulun tuossa 90-luvun alussa lama-aikana ja 96 valmistuin sitten Kotkan ammattikorkeakoulusta ja rakennusinsinööriksi ja sen jälkeen on toiminut sitten suunnittelupuolella, tehnyt rakennesuunnittelua tuonne vuoteen 19 asti, jolloin sitten siirryin tänne Santkopanin suunnittelijapalveluun. Saatko tarpeeksi siinä rakenteiden suunnittelusta vai mistä johtuu, että sitten jätit rakennesuunnittelun taakse? No ei se varmaan niin mennyt, että siinä vaiheessa tuli vaan sellainen, että nyt on mielenkiinto heräsi, että niin kuin tutustua tähän rakennustuoteteollisuuden puoleen myöskin. Että tässä vielä joitakin vuosia jäljellä kun eläkkeelle hypätään, niin ettei jää kokematta asioita. Että tämä oli oikeastaan niin kuin mielenkiinto tähän alaan. Niin se, että, ja periaatteessa suunnittelijapalvelussa, kun siellä tällä hetkellä työskentelen, niin mä teen tiivistä yhteistyötä niin kuin rakennesuunnittelijoiden ja arkkitehtien kanssa ja sinällään mulle tuttua, kun mä oon aikaisemmin tehnyt itse niitä samoja hommia, niin nyt on vähän niin kuin pöydän toisella puolella käyn keskustelua ja tuon erilaisia apuja sitten niin kuin suunnittelijakunnalle näistä palveluista, mitä meillä tarjota. Ihan rakennesuunnittelija ikään kuin ammattikuvasta voi olla jollekin, joka ei koskaan kuulukaan rakennesuunnittelijasta, niin mitä rakennesuunnittelija tekee? Keksiikö se uusia rakenteita, suunnitteleeko se niitä vai keksiikö se kohteisiin rakenteita? Tai mikä olisi siihen niin parasta? Vai mitä rakennesuunnittelija tekee? Oikeastaan ehkä se yksinkertaistettuna menee sillä tavalla, että arkkitehti suunnittelee sen rakennuksen ulkomuodot ja tilankäytön ja näin poispäin. Miltä rakennus näyttää, minkä muotoinen kokoinen se on ja miten se toimii. Ja rakennesuunnittelijan tehtävänä on sitten
valita sinne sellaiset rakenteet, mitkä täyttää ne kaikki sille rakennukselle asetut vaatimukset, eli tehdä lujuustarkastelut ja tehdä rakennusfysikaaliset tarkastelut, että ne toimii kosteusteknisesti oikein ne asiat ja kantavuuspuoli nimenomaan tällä lujuuspuolella, että niin kuin rakennukset pysyy pystyssä eikä tuuli niitä kaada. Onko tässä sitten tämmöistä bumerangia, tapahtuuko paljon, että arkkitehti on visioinut sinne jonkun hienon näköisen esteettisistä syistä ja sitten todetaan, että impossible? Toki sellaisiakin joskus on vastaan tullut uran aikana, mutta pääsääntöisesti arkkitehdeillä on sen verran hyvä niin kuin ammattitaito, että he jo hahmottaa tavallaan pitkälti sen, että miten se rakennus on toteutettavassa, niin kuin, että se yleensä ottaa mahdollista toteuttaa ja näin poispäin. Ja sitten arkkitehdit tekee rakennesuunnittelun kanssa tiivistä yhteistyötä niin kuin suunnitteluvaiheen niin kuin alusta alkaen, sieltä luonnossuunnittelusta alkaen ja esittää niitä tavalla ajatuksiaan ja sitten rakennesuunnittelija ottaa niihin kantaa, että millä tavalla, että okei, että meillä on tällainen ja tällainen rakennus, millä on näin iso niin kuin runkosyvyys ja näin poispäin, niin sitten rakennesuunnittelija kertoo, että tuohon ja tuohon tarvitaan pilareita ja palkkeja, että tätä pysytään rakennejärjestelmä pystyssä. Mites, koska toi rakennesuunnittelija on kuitenkin tosi laaja skaala, että siellähän on esimerkiksi, kun otetaan vaikka timpuri, niin toiset on erikoistunut runkoa, toiset perustuksia ja sitten on erikseen niin kuin viimeistelypuolen hommatkin. Niin, tästä on niin kuin minä, joka tekee kaikki nämä. Niin, mutta sielläkin se osaamisalue on tosi laaja, että aika monesti on semmoinen joku spesifi homma, niin minkälaisia hommia sitten sä teit siellä rakennesuunnittelun puolella? No se on toki, siellähän voidaan erikoistua ja varsinkin jos puhutaan tämmöistä suurista suunnittelutoimistoissa, missä on eri osastoja, että joku osasto suunnittelee niin kuin puurakenteita, joku tekee teräsrakenteita, joku betonirakenteita, joku elementtisuunnittelua ja näin edespäin. Joku tekee korjaussuunnittelua. Että siellä voi olla, niin kuin, sitä voidaan niin kuin lähestyä sitä suunnittelua niin monelta eri kantilta, mutta mä toimin tuon suunnittelun aikana, niin meillä oli tämmöinen pieni toimisto tuossa Jyväskylässä ja me tehtiin niin kuin paljon erilaista. Me tehtiin uudisrakentamista ja korjausrakentamista ja julkisia kohteita, asuntokohteita, näin edespäin. Niin sanotaan, että itse joudun tekemään siinä ura-aikana niin kuin hyvin monenlaista suunnittelua. Että niin kuin sanotaan, että sieltä korjaussuunnittelusta ihan sen elementtisuunnitteluun asti monenlaista. Että nämä on niin kuin vähän niin kuin tapauskohtaisia, että jotkut suunnittelijat haluaa spesifioitua suunnittelemaan pelkästään vaikka korjaussuunnittelua tai pelkästään puurakenteita tai pelkästään betonirakenteita. Mutta että se on vähän semmoinen niin kuin henkilökohtainen valinta, että mihinkä niin kuin haluat erikoistua. Antako rakennesuunnittelijan koulutus sitten lähtökohtaisesti avut kaikkiin näihin vai täytyykö sitten itsestä kiinni sitten se, että mihin haluaa erikoistua? Joo, perusteet kaikkiin niin, että sanotaan, että siihen aikaan niin kyllä siellä niin kuin opiskeltiin puurakenteita, teräsrakenteita, betonirakenteita, rakennusfysiikkaa, geotekniikkaa, näin edespäin. Oikeastaan kaikista niin kuin nämä tietyt perustiedot. Mutta kyllähän sillä tavalla menee, että sitten kun se suunnittelu sieltä koulupenkiltä valmistuu, niin sittenhän se opiskelu oikeasti vasta alkaa, kun ruvetaan tekemään töitä. Totta, pätee kyllä aika monen ammattiin. Pätee kaikki ja kyllä se sitten aina kans heijastuu, että on ollut itselläkin tämmöinen kohde, että jos oli tämä rakennesuunnittelija on suunnitellut siltoja koko ikänsä ja sitten se oli jollekin tuttavalle tai muuta vastaavalle, miten se ikinä oli eksynytkään siihen, niin siinä se suunnitteli omakotitaloa, niin kyllä me sitten kaikissa niissä rakenteellisissa ratkaisuissa, muun muassa raudoituksessa vähän mietittiin, että ei sillä varmaan ole siellä pikavalikoissa niin kuin pienempää katon rautoa, että mitä siellä oli pelkästään lattiaraudoituskin laitettu. Niin. Joo. Kyllä. Miten sun mielestä valtuu tuttuihin tuotteisiin? On aika ajoin, tulee ehkä uutisiakin myöskin siitä, että rakennukset hajoaa pystyyn. Esimerkiksi nyt oli, että ilmastonmuutos vaikuttaa sen verran, että yksi kerrostalo oli kokonaan mennyt purkukuntoon, koska ei ole rakenteet ehkä suunniteltu sille ilmastolle, kuin mitä se nykyään on. Mutta miten yleisesti ottaen Suomessa, onko rakennettu oikein? Tai onko ajankuva ollut sitä aina semmoinen, että sitten on otettu opiksi ja sitten muutettu jotakin? Minkälaisella syklillä se menee? Että voiko uskoa tai luottaa siihen, että tämän päivän tieto on semmoinen, että tänään rakennetaan oikein? No kyllä mä lähtisin siitä, että siihen voidaan luottaa tänä päivänä
ainakin lähtökohtaisesti rakennetaan oikein. Että voihan näitä virheitä sattua tuolla, että jos ei noudata ohjeita, määräyksiä, suunnitelmia, vaan tehdään sitten vähän niin kuin näppituntumalla ja siltä näin, niin kyllähän sillä virheitä voi sattua, mutta jos sanotaan, että niin kuin lähtökohtaisesti suunnitellaan tämän päivän ohjeiden määräysten mukaan, niin silloin se minun kaiken ymmärrykseni mukaan, niin silloin tulee hyvää. Mutta se, että niin kuin oikeastaan historian saatossa, niin kyllähän täällä on Suomessakin aina rakennettu sen parhaan tietämyksen mukaan, mikä on sen hetken tietämys ollut, että jos ajatellaan, että minkä verran tiedettiin rakentamista 30-luvulla tai 40-luvulla tai 60-luvulla, niin siellä on käytetty erilaisia materiaaleja ja näin poispäin. Ja sitten silloin, kun on tullut oikeastaan 60-luvulla, 50-60-luvulla rupesi yleistyä niin kun esimerkiksi mineraalivillojen käyttö rakennusten ulkovaipassa, ulkoseinässä ja muuta ja näin poispäin. Silloin ei tunnettu rakennusfysiikkaa niin hyvin. Ei osattu huomioida tietyllä tapaa niin kuin rakenteiden tiiveyttä, ulkoseinien tuulettuvuutta ja tällaisia. Tehtiin sanotaan, että semmoisia ratkaisuja, mitkä sitten on huomattu joskus myöhemmin, että tämä ei ollut hyvä ratkaisu ja niistä virheistä on opittu ja tietenkin tämä tietotaito on tullut tutkimuksen kautta kehittynyt niin paljon, että ja tänä päivänä pystytään niin paljon testaa erilaisia rakenteita. On vuosien saatossa erilaisia koetaloja ja muita, missä on vuosikausia niin kuin mitattu lämmön kulkua ulkovaiparakenteiden läpi, miten se, tuleeko siellä minkäännäköisiä ilmavirtauksia eristetiloissa ja näin poispäin. Ja niiden mittaustulosten perusteella on pystytty niin kuin tavallaan oppimaan lisää niin kuin myöskin rakennusfysikaalista toiminnasta. Ja sitä kautta sitten on pystytty kehittämään niin kuin aina niin kuin parempia ja turvallisempia rakenteita sekä niin kuin rakennusfysikaalisesti että paloteknisesti ja ääniteknisesti. Onko tämän alan kehitys, niin onko se sitten valmistajien vastuulla vai sitten suunnittelijoiden vastuulla? Että tavallaan se, että jos keksitään jotain uutta, niin onko se enemmän vaikka teillä Saint-Gobainin puolella, niin kehittelettekö te uusia menetelmiä vai kuka niitä kehittelee sitten? Vai seuraako sitten valmistajat ikään kuin vaan, että miten sitä palapeli menee? Että? No kyllä se varmaan niin kuin Saint-Gobainin puolellakin, niin meillähän tehdään tuotekehitystä niin kuin joka osa-alueella, niin Kyprokin, Isoveri, Weberin ja näin edespäin. Kaikilla on niin kuin oma tuotekehitysyksikkönsä, missä tuotteita kehitetään. Ja pääsääntöisesti tuotteet, mitä me tuodaan markkinoille, niin on tavallaan tällaisia tuotteita, mitä on lähtökohtaisesti valmistettu kymmeniä vuosia. Niin kuin jotain kahitiiliä on tehty 1900-luvun alkupuolelta asti Suomessa. Mineraalivilloja on valmistettu 40-luvulta asti. Kipsilevyjä on tehty Kirkkonummalla 70-luvun alusta alkaen ja näin edespäin. Niin mutta ne tuotteet on näiden vuosikymmenten aikana kehittynyt koko ajan. Eli mineraalivillaeristeillä on tullut, lambda-arvot on kehittynyt, eli niin huomella eristepaksulla voidaan tehdä niin kuin parempaa lämmöneristävyyttä vastaavaan rakenteeseen. Sitten kaikki käsiteltävyys, niiden palokestävyys, tämmöiset niin kuin asennusominaisuudet. Lasivillat ei tänä päivänä kutita enää samalla tavalla kuin ne kutitti vaikka 80-luvulla. Se johtuu siitä taas sen valmistusprosessista ja kuidutustekniikasta ja monesta eri asiasta, että on pystytty kehittämään niistä tuotteista semmoisia niin käyttäjäystävällisempiä ja turvallisempia käyttää. Toi on yksi, mitä niin kuin villoissakin se kehitystyö, niin se on aika iso, että se, mitä prosentuaalisesti ollaan saatu vaikka sieltä jostain niin kuin alkuajalta nyt, kun mietitään, että jossain on vaikka se 150-millinen seinärakenne niin kuin vanhastaan olemassa ja siellä on se vanha villa, niin vaikka se nykyään laitetaan tämän päivän niin kuin villa ja edelleen 150, niin yhtäkkiä me saadaan sama asia kuin sinne aikaisemmin olisi laitettu sinne se 250 sitä seinää niin kuin eristettä, että siinä on aika niin kuin merkittäviä niin kuin kehitystä tapahtunut, mutta onhan se kaikissa muissakin noissa kipsilevyissä ja nykypäivänä on niin kuin kipsilevyjä, jotka on, niin kuin, on vanerin kaltaisia jopa. Että. Kyllä, on saatu niihin iskun kestävyyttä ja ripustuslujuutta kehittämällä niitä tuotteita. Tällaisia, mitä ei vielä ollut 80-luvulla tai 90-luvulla. Kyllä ne sanotaan, että niin kuin vaikka on pitkän linjan tuotteita, mitä on valmistu kauan, niin niitä on kehitetty koko ajan eteenpäin ja kehitetään jatkossakin. Että saadaan niistä entistä parempia ja turvallisempia ja toimivampia tuotteita sitten. Missä vaiheessa sitten, jos tässä nyt meni tämä marssijärjestys, että arkkitehti, rakennesuunnittelija, niin missä vaiheessa sitten suunnittelijapalvelu teiltä hyppää kuvioihin mukaan?
se saattaa monissa tapauksissa hypätä jo siellä ihan luonnossuunnittelun vaiheessa, että jos vaikka arkkitehti ottaa meihin yhteyttä ja on kiinnostunut vaikka jostakin julkisivun rappauksesta tai jostain, minkälaisella välisenä rakenteella saavutetaan joku tietty ääne- ja eristävyys, palo-ominaisuudet vaikka huoneiston välisessä seinissä. Ja siinä vaiheessa arkkitehti voi olla meidän yhteyksissä, että okei, täältä löytyy tämmöinen 150 millinen Kyprock Habito Slim Wall-seinä, mikä on 50 milliä ohuempi kuin perinteiset, ja saavutetaan samat ääni- ja palotekniset ominaisuudet. Plus sitten siihen saadaan vielä niin ripustelujutta, mikä saattaa olla arkkitehdille merkittävä juttu, että ahaa, että meillä on seinärakenne, me voimme kiinnittää sinne vaikka kalusteita suoraan, tai taulutelkkari, mikä aikaisemmin tarvittiin joku vaneeri sinne alle. Nykyään löytyy kipsilevyjä, mikä pystytään nämä kiinnitykset tehdä. Ja sitten monesti on siinä vaiheessa, kun suunnittelu etelee, kun rakennesuunnittelija tulee mukaan, hän rupeaa sitten etsiä sopivia välipohjarakenteita tai ulkoseinärakenteita tai muuta, tai optimoimaan tiettyä rakennetta, että minkälainen halutaan. Meiltä löytyy rakennekirjastosta suuri määrä erilaisia valmisrakenteita, mutta sitten monesti ohjataan suunnittelijoita, että oletko kattonut, meillä on tuolla vaihtoehtoja, niin sitten suunnittelija saattaa olla näin, että hän on löytänyt, että tuossa on yksi aika hyvä, mutta se ei osu ihan tähän mun kohteesta, miten me voitaisiin tätä asiaa katsoa, niin siinä vaiheessa autetaan sitten ja etsitään sellainen ratkaisu, millä se suunnittelija pääsee siihen semmoiseen rakenteeseen, minkä hän haluaa just siihen kohteeseen. Tämä nyt esimerkkinä. Joo. Ja sitten yksi mikä sanoit, että tuossa tulee ajoissa siihen mukaan, että jopa pääsee siinä vaiheessa, kun se on vasta ideovaiheessa. Ja sitten yksi mikä tuossa itsellä on tullut erilaisissa projekteissa vastaan, että kun vaihdetaan materiaaleja, sitten myöskin kustannussyistä, tai sitten se, että on tottunut johonkin muuhun, tai sitten myöskin se, että jotain ei sillä hetkellä saakaan, että siellä on vaikka suunnitelmissa sellainen materiaali, jota Suomessa ei ollenkaan myydä. Kyllä. Niin minkä verran tämän tyyppisiä tulee sitten sinne teille? Kyllä niitä tulee aika paljon sellaisia kysymyksiä, että saattaa liittyä juurikin johonkin tuotteen saatavuuteen, mikä on suunniteltu jollain tietyn tyyppisellä vaikka eristeellä, mitä ei tällä hetkellä Suomessa on saatavilla, ja sitten jos meiltä löytyy vastaava siihen, niin tutkitaan ne tavallaan ensinnäkin ne lähtökohtaisesti, että mitä sen haetaan, mitkä ne vaatimukset on, ja sitten haetaan se vastaavuus siihen, että okei, että meiltä löytyy tämmöinen tuote, millä voidaan sitten, mitä voidaan käyttää tässä kyseisessä rakenteessa tämän suunnitellun tuotteen tilalla, ja se täyttää ne vastaavat ominaisuudet, ja siinä se on tavallaan meidän tehtävä, että suunnittelupalvelus lähtee tarkistamaan, että ne on niitä vastaavia keskenään ja soveltuu siihen. Täyttyy kaikki äänitekniset, palotekniset, lämmöeristävyyteen liittyvät ominaisuudet, että ne säilyy siinä suunnitelussa rakenteessa. Miten Saint-Gobain tietysti kun on globaali firma, tai onko se globaali, vai ainakin maailmanlaajuinen, tai siis Euroopan laajuinen? Kyllä se on maailmanlaajuinen. Joo. Niin rakennetaanko kaikkialla samalla tavalla? Ei. Että onko Suomessa rakennetaan ehkä lämpimimmin, mutta mikä on ehkä semmoinen ratkaiseva ero, että huolimattomuus tuolla Etelä-Euroopassa? Tietenkin ilmasto on semmoinen iso, että me eletään täällä sen verran kylmissä olosuhteissa, että meillä on vaativat olosuhteet rakentaa. Täällä on kosteusrasitus, täällä on pakkasta, täällä on tuulta, täällä on monennäköistä muuta. Ja sanotaan, että jos nyt sen verran, mitä itse on perehtynyt tuohon, sanotaan muuhun pohjoismaiseen, mitä tehdään Ruotsissa, Norjassa, Tanskassa, niin pelkästään, jos Suomeen verrataan näihin muihin, niin sielläkin on eroja jonkun verran. Vaikka niissä on paljon samankaltaisuutta, mutta siellä on myöskin eroja. Tiettyjä tapoja toteuttaa eri lailla. Sitten kun mennään Keski-Eurooppaan, se muuttuu taas. Saatikasta Etelä-Euroopasta tai mannerten välillä, jossa on vaikka Amerikassa, niin siellä on taas omat tapansa. Että tavallaan semmoinen, että lähdetään vaihto-oppilaaksi Saint-Gobainin sisällä Etelä-Eurooppaan, niin ei välttämättä samaa, pitäisi opetella vähän aikaa. Että. Ei, ja sitten sanotaan, että meillä oikeastaan meidän tuotteista, mitä meillä Suomessa myytävistä tuotteista, yli 95% on Suomessa valmistettu. Ja tietenkin se pitkälti pohjautuu tavallaan siihen historiaankin, että meillä on täällä ollut tavallaan yrityksiä, mitkä on toiminut aikoinaan, mitä Saint-Gobain on sitten ostanut, siis alun perin suomalaisia yrityksiä, mitkä on liittynyt siihen. Meillä on sitä tavallaan osaamista ja
tavallaan, mikä liittyy kaikki tähän niin kuin suomalaisen tapaan rakentaa täällä. Et sitten Saintcopaniltakin löytyy, vaikka jos ajatellaan isoverieristeitä, niin meillä tehdään Suomessa lasivilla-eristeitä, mutta isoveri valmistaa Keski-Euroopassa myös kivivilla-eristeitä. Ja siellä myydään taas niin kuin jossain Etelä-Euroopassa myydään enemmän kivivilla-tuotteita kuin lasivilla-tuotteita. Että nämä on niin kuin paljon maakohtaisia juttuja, vaikka niin kuin sama valmistaja, mutta kun riippuu missä maassa on tehdään, niin tehdään vähän eri tuotteita. Ehkä siinä kyseisen alueen niin kuin tavallaan tarpeiden mukaisesti niitä. Joo, ja toi itselläkin tässä on aikaa joku, mitä mä sanoisin, varmaan 5 vuotta, ehkä enemmänkin, niin mulle tuli ihmeellinen yhteydenotto Venäjältä siellä, että joku tämmöinen uutislähetykseen haluttiin joku suomalainen, niin mulle tuli semmoinen pikku haastattelupätkä, mä en sitten tiedä, jotain sitten varmaan leikattiin sitten telkkariin, mutta siinä oli kysymykset siihen, että skandinaavinen rakentaminen, ja mä olin sitten just vähän piti, että mitä ne hakee sillä, mutta just se, että suomalaisia rakennuspiirustuksia, niin niillä rakennetaan Venäjällä paljon, ja niiden talojen arvo, kun ne myydään sille, että tämä on skandinaavinen rakennus, niin sen arvo on huomattavasti parempi kuin ne niin sanotusti perinteinen venäläinen rakennustapa, mutta itse en ole ikinä siihen sen enempää tutustunut, mutta se oli jotenkin hassu, että sieltä sitten haluttiin joku Suomesta sitten jotain sanomaan, mutta siis sekin, että kyllä täällä jotain tehdään kuitenkin oikein, kun sitä pystytään niin kuin kopioimaan sitten suoraan käyttöön niin kuin muuallekin. Eikö se hirsin rakentaminen ollut aika jossain vaiheessa? Sitähän vietiin tosi paljon Venäjälle ja käsittääkseni Eurooppaankin. Joo, ihan Eurooppaankin. Ja kyllä tänä päivänäkin meiltä viedään tuotteita, niin kuin näitä tiettyjä kipsilevytuotteita, mitä viedään muihin maihin, Keski-Eurooppaan ja Pohjoismaihin, ja samaan villoja viedään esimerkiksi, ja löytyy niin kuin useita eri tuoteartikkeleja, mistä niin kuin osa menee vientiin. Toki suuri osa menee kotimaan markkinoille, mutta tietty osuus menee myöskin vientiin. Että sanotaan, että Suomessa tehtyjä materiaaleja osataan arvostaa muuallakin. Ne on laadukkaita. Mikä sun osa-alueesta on se tavallaan, missä operoit mieluiten, minkä tunnet parhaiten? Niin Saintcopanilin puolella. Niin. No kyllä se varmaan oikeastaan, mä 5 vuotta Saintcopanille tulin, niin mä tulin suunnittelujapalveluun isoverin puolelle, ja siinä tuli sitten niin kuin oikeastaan aika nopeasti sitten Kyprok mukaan siihen, ja sitten mentiin 2-3 vuotta, ja sitten tuli vielä Weberkin siihen, että kyllä se varmaan se isoverin puoli on se, mikä mulla on vahvin, koska siinä mä oon niin kuin pisimpään ollut mukana. Tuo lämmöneristys on ehkä, tai tuntuu, että se on kehittynyt tosi paljon, mitä se on perinteisesti ollut lähtien, vaikka siitä, että on muhat rintamamiestaloseinä välissä, ja puhutaan paljon siis lämpöarvoista, ja niitä mitataan ja kaikkea. Mä kadotin mun kysymyksen tässä samalla. Alustin tätä. Niin. Mutta siis toi lämpöarvot, miten se villakin puoli kehittynyt, ja sitten se yksi syy, minkä takia mä ainakin näen, että se on koko ajan esillä, on se, että koko ajan niin kun sähköhintakin nousee, ja vaatimustasot ehkä kaikki eniten koko rakentamisessa on tullut siihen niin kun eristykseen ja lämmitysmuotojen ympärille. Että sanotaan, että noista se, että miten lainsäädäntö kehittyy, niin ihan niin paljon ei ole lainsäädännössä tullut kipsilevyihin tai näihin muihin semmoista niin kuin intresseihin. Jos ajattelee julkisivurakentamista, niin kyllähän sillä on tosi monta tärkeää tehtävää niin yhdellä julkisivulla. Tavallaan, että mitä se pitää kantaa se talo, sen pitää eristää, sen pitää näyttää hyvältä, se pitää suojata kosteudelta. Se on kyllä aika iso, tavallaan yhdessä kokonaisuudessa tosi monta palikkaa, mikä kanssa operoida, että siinä on varmaan sillä lailla haastetta, että kaikki nämä pystytään toteuttamaan varsinkin yhden järjestelmän sisällä. Kyllä, ja mehän oikeastaan niin kuin tuotetaan rakennekokonaisuuksia paljon näiden meidän tuotteiden osalta, ulkoseinien, väliseinien, välipohja näin poispäin, kipsilevyt, mineraalivillat, sitten jos puhutaan vaikka rapatusta julkisivusta, niin meiltä löytyy tuulettuvia ratkaisuja, tuulettuvat levyrapausjärjestelmät sitten, mitkä tehdään puhtaasti muuratun rakenteen puolelle tai betonirakenteen pintaan. Tässä oli puhetta aikaisemmin ennen lähetystä, tätä nyt sattumoisin kuvataan Lauttasaaressa tätä lähetystä, niin tässä on teidän julkisivuratkaisu tuossa meren päällä olevien kerrostalojen joo, kyllä. julkisivussa, ja toistaiseksi ovat vielä kestäneet parikymmentä vuotta. Kyllä, joo. Siellä on ilmeisen kovalla rasituksella kuitenkin
Siellä on käytetty tämmöistä kahifasade-järjestelmää, eli siinä on kahiponttiharkosta muurattu julkisivu, mikä on sitten rapattu sitten siinä paikalla, ja on sitten sanotaan, että kestää tuommoisia niin kuin kovia kosteusrasituksia, että niin kuin missä on tuulta ja viistosadetta ja pakkasta vuoron perään, niin näille tehdään semmoisia niin kuin säärasitustestejä ne julkisivurakenteille, että niitä pitää kestää se tietty määrä, millä niin kuin tavallaan arvioidaan sitä, että mitä se vuosissa kestää, tämmöisiä niin kuin erilaisia syklimääriä. Niin kuinka paksu tuommoisen kerrostalon seinästä on, että mitä kaikkea siihen järjestelmään sisälle kuuluu, vaikka esimerkiksi tuossa, mikä on tuossa meren päällä, niin siinä on se ulkorappaus ja sitten on se kahitiili, harkko. No mä en ole itse asiassa, mä tiedän sen julkisivuratkaisun siitä, mutta en tarkkaan tiedä, että minkälainen se. Mutta jos siellä on vaikka kerrostalo, että siellä on esimerkiksi kantava betonirunko, se voi olla 150-180 millinen. Sitten siinä voi olla, jos se on niin kuin standarditason lämmöneristävyys, eli taikka tämmöinen sanotaan, että niin kuin vertailuarvo U-arvolle ulkosensa 0,17, niin siinä voi olla eristettä 180-200 milliä. Sitten siellä on joku tuuletusrako 340 milliä, sitten on 85 tai 130 milliä niin toi kahiponttiharkko ja rappaus, niin sitten tulee äkkiä puoli metriä sille seinälle pakottaa. Mutta se vaihtelee niin paljon juuri siltä pohjalta, että mitä haetaan, että haetaanko tämmöistä perustason ratkaisua vai haetaanko tämmöistä niin kuin matala energiaratkaisua vai kenties sitten nolla energiaratkaisua. Se eristemäärä oikeastaan menee sen mukaan sitten siinä seinässä. Mutta onhan seinien paksuudet kasvanut ihan järjettömästi, kun mietitään noita tarpeeksi vanhoja taloja, niin siellä saattaa olla 2/4 runko villa siinä ja paneelit molemmin puoli. Ja sitten taas mun omassakin talossa, niin se on joku noin 40 sentin luokkaa niin kuin omakotitalo seinänpaksuus. Ja se on vielä ihan niin kuin normaali, ja se ei ole vielä mikään matala energia tai mikään niin kuin nollaenergiatalo, niin kyllä niissä omakotitaloissakin sitten taas hyviäkin ollaan se puolen metri kohdalla seinänpaksuudessa. Kyllä se helposti niin menee, jos ruvetaan varsinkin hakemaan nollaenergiatasoa, niin kyllä se äkkiä menee, että siinä voi olla se 300 milliä tai ylikin niin eristetty siinä ulkoseinässä. Tästä tulikin mieleen sitten, palveletteko te siis ihan omakotitalorakentajia, tavallaan niin yksityisasiakkaita myöskin? No lähtökohtaisesti me ollaan suunnittelupalvelussa, palvellaan niin kuin suunnittelijoita, arkkitehtejä, rakennesuunnittelijoita, sitten rakennuttajia. Paitsi jos on rakentajan itse suunnittelema talo. mutta ja sanotaan, että niin kuin oikeastaan pienrakentajat ja niin sanottu kuluttajapuoli, niin yleensä heidät ohjataan tuonne meidän tuoteneuvonnan puolelle, mistä haetaan. Koska useimmiten näissä pienkohteissakin niin siellä on aina joku suunnittelija, joka suunnittelee sen kohteen rakenteet sinne, niin se rakennesuunnittelija on meihin yhteyksissä sitten, jos tarvetta on. Mutta jos sanotaan, että joku pientalorakentaja mulle soittaa, niin kyllä mä häntä palvelee, kyllä hänelle vastaukset saadaan, ei se siitä ole kiinni. Mutta tälleen me on jaoteltu pääsääntöisesti, että niin kuin kuluttaja-asiakkaat hyödyntää tuotepalvelua ja sitten suunnittelijat suunnittelijapalvelua. Ja otetaanko tähän väliin, siis teillähän on tämmöinen rakennekirjasto olemassa myöskin, kyllä, mistä pystyy sitten myöskin se yksityisasiakas käy, jos kiinnostelee, niin käy kattoon, että mitä kaikkia rakenteita teillä on. Mitäs teillä täällä rakennekirjastossa on? Me voidaan tässä samalla, ketkä katsoo tätä YouTubesta, niin avata tämä sivukin tähän meidän, kun meillä on tämä Star Trek-ohjaamo täällä, niin meillä on näitä ATK-nippeleitä niin paljon. Ja niin tämmöinen siis sivu kuin www.rakennekirjasto.fi, niin pääsee sinne tiirailemaan. Kyllä, ja itse asiassa tuonne sivustolle pääsee suoraan Isoverin sivuiltakin ja Kyprokin sivuilta, sieltä löytyy linkit, mutta ihan tosiaan kun kirjoittaa Google-hakukenttää rakennekirjasto, niin se löytyy sieltä ensimmäisenä. Joo. Ja täällä voi sitten ikään kuin leikkiä näiden kanssa ja miettiä, että mitä on mahdollista, mutta mennään vaikka Sieltä löytyy noin niin kuin lähtökohtaisesti erilaisia rakenteita, niin kuin ulkoseinärakenteita, kevyitä väliseiniä, muurattuja väliseiniä, välipohjia, yläpohjia, loivien kattojen rakenteita. Siellä on joku noin 2200 valmisrakennetta tällä hetkellä. Mennään tuosta vaikka etsi sopivaa rakennetta ja otetaan täältä voin valita sitten, mikä on kantava runko, Kyllä. Vaikka puuranka tuosta. Sitten voit valita julkisivumateriaalin sieltä. Ota puu, kun se on aika perus kuitenkin suuri osa tänä päivänä.
Sitten voidaan asettaa se U-arvo, eli lämmöneristävyys sille seinälle. Jos haetaan semmoista tavallaan perustasoa, niin se on 0,17. Joo. Mitä se antaa ehdotuksen? Se on 0,17. Ja se on tämän päivän seinässä se minimi. Se on se minimivertailutaso. Joo. Sitten sinne voidaan toki määrittää sitten niin kuin palokestoajat tuonne RI ulkopuolelta ja RIU ja sitten RIS, eli ulko- tai sisäpuolelta, jos on palo-osastoiva seinä, että rakennetaan vaikka lähemmäksi tontin rajaa naapuritaloa, että rakennusten väli on vähemmän kuin 8 metriä, että se rakennetaan vaikka metrin päähän rajasta, niin silloin meillä tulee palo-osastointivaatimus sille ulkoseinälle, jolloin sen pitää kestää se vaadittu palokestoaika 30 tai 60 minuuttia. Me voidaan tuohon nyt sitten syöttää se palokestoaika siihen, joka on niin kuin tämä rei on sitten, tämä on ulko- ja sisäpuolella. Kyllä, Joo. rei U on ulkopuoli. Laita vaikka 30. Mitä nämä on nämä yksiköt, mitä tähän laitetaan, niin mitä nämä tarkoittaa? Ne on minuutteja. Okei, no tämä selvensi jo paljon. Se 30 tarkoittaa 30 minuuttia, eli se rakenne kestää ulkopuolista paloa 30 minuuttia. Se on aika pitkään. Niin. Ja tässä oli meillä aluksi, kun haettiin noilla ekoilla arvoilla, että puuranka ja sitten puurunko ja sitten U-arvo 0,17, niin siinäkin tuli 116 jo niin kuin vaihtoehtoa niin kuin rakenteelle, ja sitten kun laitettiin 30 minuuttia toi palokestävyysarvo niin kuin ulkopuolelta, niin silti meillä on 112. Kyllä. Niin kyllä se määrällisesti on aika, sanotaan, että on valinnan varaa. Eikä ne tarvitse rakennus, siinä voi vaikka pönttöä. Sä voit laittaa vaikka siihen toiseen RI-kohtaan, eli siihen S-kohtaan myöskin sen 30, koska useimmiten se vaaditaan kummastakin suunnasta. Joo. Sitten sieltä ehkä karsiutuu taas. Mikä se on viimeinen, tuo RV on sitten? No se RV tarkoittaa sitten taas niin kuin ääneeristävyyttä, että jos on sanotaan, että rakennetaan talo vaikka tuolla liikenne- tai niin kuin raidemeloalueelle tai lentomeloalueelle, niin silloin sillä saattaa olla ääneeristävyysvaatimus myöskin sillä ulkoseinällä. On nämä yksiköt sitten? Ne on desibelejä. Ja nimenomaan sitä, että minkä desibelin se haluaa eristää. Niin, ne rakenteet, mitä tuolta nyt sitten tulee, niin täyttää vähintään sen. Ne on vastaava tai parempi. Joo. No, mutta sitten jos täältä se on antanut tänne sitten, niin sitten tästä vaan avataan. Sä voit sulkea tuosta nyt se hakuikkuna siitä. Sitten me saadaan aina, kun klikkaa täältä, sinne tulee aina vasemmalle puolelle tämmöinen lista, missä on ne joka ikinen jaoteltuna näissä läpi, ja sitten siinä lukee U-arvot ja rei ja niin kuin ulko ja sisä ja niin kuin tiedot, ja sitten kun siitä klikkaa, niin sitten tulee aina oikealle puolelle, jos tietokoneella käyttää, niin tulee sitten tuommoinen ihan rakennusleikkaus, joka on siis ihan perusdetaljileikkaus, mitä nyt löytyy joka ikisessä rakennusluvassa tai piirustuksessa, jos lähdetään tekemään niin kerrostaloa, omakotitaloa, rivitaloa, varastoa, niin kaikissahan on tämmöinen leikkaus, jos se on aina rakennekerroksittain kerrottu läpi, että aina nyt tästä esimerkki, mikä meillä täällä on, että täällä on, että kerros 1 ulkoverhous, kerros 2 tuuletusrako ja pystykoolaus 32 kertaa 100 lauta 600 jaolla, ja sitten 3. kerros on taas sitten 100 millistä fasadea ja 4 sitten kyproki 9 Sitten se avaa tänne vaan, antaa näköjään sen tuotteenkin sitten niin. Tässä. Joo, siinä on tosiaan se kyseisen tuoterivin vieressä, missä lukee lisätietoja, niin se koskee just sitä kyseistä tuoteriviä, eli se avaa sitten esimerkiksi tässä tapauksessa nyt on Fasaden tuotesivu, mistä saat sitten niin kuin lisää tietoa sitä kyseisestä tuotteesta. Niin. Ja sitten sieltä löytyy niin kuin informaatiota tuolta alempaa lisää, niin siellä on listattu tuon kyseisen rakenteen sitten ne kaikki tekniset ominaisuudet. Sieltä löytyy se lämmöneristävyys, eli U-arvosta löytyy nämä paloluokitukset. Sitten sieltä löytyy muun muassa sille kyseiselle rakenteelle laskettu hiilijalanjälki, löytyy ääneeristävyydet ja näin edespäin. Niin Joo. Ja tässä on tämä, me juteltiin tuossa ennen lähetystä tästä, onko tämä se 9 millinen tuulensuojalevy? Joo. Keskusteltiin, että miksi se on siellä. Sille on, sanotaan, että erilaisia syitä, että jossakin tapauksessa se on sen takia siellä, että sillä halutaan sitä rungon jäykkyyttä, tai jäykistää se ulkoisena rakenne sillä tuulensuojalevyllä. Toki se on vähän niin kuin miten suunnittelija se itse valitsee, että se jäykistys voidaan tehdä sisälevytyksellä tai tuolla rungon ulkopuolisella.
Toki sillä saadaan sitten niin kuin myöskin lisää palonkestoaikaa ja parannettua palo-ominaisuuksia sieltä ulkopuolelta, että siellä on se kipsilevy plus sitten se tuulensuoja mineraalivilla. Joo. Ja tosiaan näille kaikille rakenteille löytyy nuo paloluokitukset ja ääneeristävyydet, lämmöeristävyydet, hiilijalanjäljet on laskettu. Sekin tulee jatkossa ensi vuonna jo tavallaan rakennuslupaan mukaan se, että ne hiilijalanjälkiasiat pitää huomioida siinä. Niin meillä on jo valmistauduttu asiaan sillä tavalla, että meillä on rakennekirjastossa valmiiksi laskettu kaikille rakenteille jo hiilijalanjäljet. Joo. Tuossa on just hyvä esimerkki, kuinka tuo rakentaminen muuttuu ja aina parhaan tiedon valossa mennään. Että sehän ihan pari vuotta sitten oli ihan normaali, että ulkopuolella puurunkoinen talon ulkopuolella tuulensuoja kipsi ja sitten siihen tuli käytännössä tuuletusrako, tuliko sitten ristiin tai pystyy tuuletus ja selkeä paneelit siihen. Mutta sitten no, sä saat kertoakin enemmän, milloin tämä muutos on tullut ja mitä se niin kuin, toi mukanaan. No ohjeistukset muuttuu jatkuvasti ja tuossa viime vuoden alkupuolella, se oli RILI-ohjeistus 107 2022 tuli käyttöön tuossa 23 vuoden alusta ja siellä tuli sitten tavallaan otettiin kantaa niin kuin ohjeistuksessa siihen, että mikä on tuulensuojan, ulkoisen tuulensuojan niin kuin lämmönvastus, ja sitten homehtumisherkkyysluokka. Ja sitä kautta tuli semmoinen ohjeistus, että tuulensuojalla pitäisi olla tietty minimilämmönvastus, eli se eristää lämpöä, eikä niin kuin tavallaan ohjeisteta siihen, että kytkettäisiin se lämpöä eristämätön tuulensuoja, niin sanottu tämmöinen kylmä tuulensuoja suoraan puurunkoon. Eli pointti on se, että halutaan, että se puurunko pysyy niin kuin tavallaan paremmin säältä suojassa ja tehdään myöskin semmoinen pieni niin kuin kylmäsiltä katko siihen. Eli se parantaa sen puurungon niin kuin tavallaan olosuhteet, että se säilyy paremmin. Tämä on se lähtökohta ja tämä koskee nimenomaan niin kuin puurankasia ulkoiseen. Sitten kun mennään vaikka muurattuihin julkkareihin tai tuollaisiin, vaikka missä on betonirunko ja siellä ei ole puurankaa välissä, niin silloin sitä ei tavallaan, se ei liity niihin, mutta se liittyy aina silloin, kun puhutaan puurunkosista ulkoisen rakenteista. Et sieltä se tulee oikeastaan, minkä takia paljon on tämmöisiä ratkaisuja täälläkin rakennekirjastossa, missä on tuulensuoja kipsilevyn päällä sitten tuo fasade, eli tuulensuoja mineraalivilla. Toki siellä on sellaisiakin ratkaisuja, missä on pelkästään se tuulensuoja mineraalivilla fasade, että ei ole sitä kipsilevyä. Esimerkiksi silloin, jos se rungon jäykistys hoidetaan sisäpuolisella levytyksellä tai ei ole paloteknisiä vaatimuksia sillä ulkoseinällä, niin silloin me ei välttämättä tarvita sitä sinne. Mutta sanotaan, että silloin kun meillä on kovemmat vaatimukset sekä paloteknisesti että ääniteknisesti, niin silloin kun me hyödynnetään sitä, me saadaan parannettua sillä myöskin sen ulkoisen rakenteen ääneeristävyyttä. Siinä on kipsilevy plus mineraalivilla. Ja se, kun saadaan siihen enemmän niin kuin rakenteita, vähän semmoinen ääneeristyksessä semmoinen sandwich-rakenteet yleensä niin kuin toimii tietyllä tavalla parhaita, kun se materiaalit vaihtuu siinä, että tulee erilaisia rakenteita, kun erilaiset äänen paineet ja noin, niin tulee eri tavalla eri rakenteissa läpi, niin ei ole olemassa semmoista yhtä oikotietä onnea, että nyt kun laitetaan yksi levy tai yhden tyyppinen betoni, niin tietyt äänet menee aina tietyistä materiaaleista. Kyllä. Joo, ja tuommoissa, niin jos puhutaan tämmöistä kevytrakenteesta, niin kuin pääsääntöisesti levyrakenteesta, seinärakenteesta, niin niistähän se ääneeristävyys perustuu siihen, että siellä on sekä massaa että sitä jousirakennetta. Eli jos meillä on kipsilevy seinässä, on kipsilevy, sitten on runkotilassa on eriste ja taas on kipsilevy. Ne kipsilevyt muodostaa sen massan ja sen välissä oleva mineraalivilla toimii siellä niin kuin semmoisena niin sanottua kaiun tappajana, eli jousena. Se katkaisee sen äänen siirtymän siitä ensimmäisestä kipsilevystä siihen seuraavaan, sen ikään kuin, eli se parantaa se ääneeristävyyttä. Ja taas sitten väliseinärakenne, jossa ei ole villaa sisällä, niin joitain äänen taajuuksia jopa niin kuin nostaa. Tietyssä tapauksessa voi toimia niinkin, että kyllä se on aina, sanotaan, että se eriste on siinä levyrankaseinässä, niin se aina parantaa sen seinäominaisuuksia. Ja sitten toihan tietenkin vaikuttaa aika paljon niin kuin tulevaisuudessa just puurankarakentamiseen myös sen lämmön eristävyyden kannalta, koska nyt jos ulkopuolelle laitetaan
enemmän eristettä, niin sitten se välttämättä runkojen paksuus ei enää taas tarvitse olla niin isoja. Mä oon niin pidemmän aikaa itse niin vähän ihmetellyt sitä, että kun otetaan lämpökamera ja mennään tämmöistä uutuustaloa katsomaan, niin kyllä siellä, jos sulla on 25 senttiä vahva runko tai vaikka 20 senttinen se rungon vahvuus, niin silloin sitten siinä vaiheessa aina se rungon molemmin puolella on kuitenkin sitten saman verran villaa, että vaikka se 20 senttiä villaa, niin siinähän verrattuna siihen villan kohdalta, kun kuvataan vaikka lämpökameralla sitä seinää, niin eihän se päästä niin kuin mitään läpi. Se on ihan uskomattoman hyvä, että se pitää sen lämmön, mutta sitten kun mennään sen puutolpan kohdalle, joka on 5 senttiä vahva, niin siinä jopa tietyissä lämpötiloissa voit tuntea seinästä sen, että tässä on vähän kylmempi kohta, tässä on lämpimämpi, niin se puu on aika kovalla rasituksella ja jopa verrattuna siihen villaan, niin sehän on erittäin hyvä toi lämpösilta tai niinku tämmöinen kylmä silta. Kyllä, niin varsinkin jos se menee rakenteesta läpi, koko se eristekerroksen läpi. Joka on kuitenkin Suomessa aika perinteinen rakennustapa ollut pitkään, että se pieni tommonen muutos siihen, että laitetaan sinne rungon ulkopuolelle edes pieni eriste, niin muuttaa taas aika paljon sitä. Kyllä se muuttaa olennaisesti aina parempaan suuntaan sitä rakennusfysikaalista toimintaa. Onko tuosta rakennekirjastosta jotain, mitä haluat nostaa vielä? Täältä siis löytyy myöskin jotain laskureita ja tämä on varmaan siis suunnittelijoiden käytössä, voisi kuvitella aika tiuhaa. Pääsääntöisesti suunnittelijoita varten se oikeastaan on kehitettykin. Siellä on erilaisia laskureita ja niitä sinne pikkuhiljaa tulee lisää riippuen rakenteista. Että miksi ulkoseinien osalta, niin sieltä pääsee siitä, jos valkkaat sieltä joku ulkoseinän rakenteen, niin sieltä otat jonkun. Niin täältä näin. Sieltä valkkaat, joo. Ja nyt sitten otat sieltä täältä näin tuosta tulokset, missä sä näet sen rakenteen. Esimerkiksi tuosta nyt pääsee sitten tarkastelemaan sitten vaikka, tuosta pääsee suoraan tuonne DOF-lämmön U-arvolaskelmaan, eli jos klikkaat siitä, niin se avaa tuon rakenteen, ja täältä voidaan sitten, jos halutaan lähteä katsoa, että millä tavalla tuo rakenne muuttuu, jos muutetaan vaikka eristekerroksen paksuutta, ohennetaan tai paksunnetaan, tai vaihdetaan erityyppinen eriste, niin sillä voidaan lähteä sitten niin sanotusti etsimään semmoista sopivaa, että jos halutaan parantaa vaikka se rakenteen lämmöeristävyyttä tai halutaan vähän heikentää tai mitenkä vaan, niin sillä voi sitten lähteä niin kuin optimoimaan sitä. Voidaan jumpata sitä rakennetta, että vaihtaa vähän isompaa villaa toiseen tai väleihin tai poistaa jotain. Kyllä, tuolla itse asiassa pystytään katsoa sitä rakennusfysikaalista toimintaa, eli se oikeanpuoleinen kuva tältä valikosta, mikä tuo vihreä valikko, tuosta klikkaa, otat sieltä se alimman, missä lukee ne käyrät, näin. Niin tuossa näkyy nyt sitten tavallaan kosteus- ja lämpötilakäyrät, miten se, tuossa pystytään katsoa suoraan, että mikä sen tietyn kerroksen lämpötila on se tietyissä olosuhteissa. Jos ulkopuolella lämpötila on vaikka -20 ja sisäpuolella +20, niin tuon käyrän mukaan sä näet, että mikä siellä on seinärakenteen lämpötila tuolla keskellä eristetty ja mikä on tuolla sitten tuon rungon ulkopinnassa ja rungon sisäpinnassa. Eli toi antaa jonkun verran kuvaa siitä, että nyt jos sä muutat tuonne vaikka paksumman tuulensuojavillan tuonne ulkopintaan, niin sä näet, että tuo käyrä muuttuu silleen, että se jää niin kuin lämpöisemmälle puolelle. Se täältä vai tuolta? Täältä voit muuttaa sieltä, missä lukee se fasade siellä alimmaisena. Siitä klikkaat ja vaihdat sinne paksuudeksi. Siinä lukee nyt, onko siinä 16? Laita 50. Laita vaikka 50 siihen. Nyt tehdään oikein hyvää ja energiatehokasta. Sitten sieltä sieltä alalta. Nyt sä näet, miten se muuttuu tuo käyrä. Eli nyt niin kuin taas ulkoseinän puurungon ulkopinnan lämpötila niin kuin nousi tuossa olosuhteessa. Eli se muuttui parempaan päin. Joo. Ja silloin se lämpötilan vaihtelu ei ole myöskään sille puulle niin iso ja ei tule myöskään kosteuspisteitä niin herkästi. Kyllä, se kastepiste nyt tässä laskennallisestikin muodostuu tuon rakenteen ulkopuolelle, mutta se pystytään tarkastelemaan tuolla. Mutta tämähän, nyt kun tämä rakentamislaki uudistui ja tuli tämä isoin nyt varmaan, mitä niin kun
siellä kuuntelijat ja muutenkin yksityisillä muuttui se, että nyt kun saa rakentaa niitä alle 34 rakennuksia sitten, kunhan vaan on tontilla rakennusoikeutta jäljellä ja on siellä muutamia tämmöisiä pieniä yksityiskohtia, että kunhan vaan et laita sinne liettä, että uunin mikro ja jääkaapin porealtaa sauna ja saat kaikkea muuta tehdä, mutta kunhan et laita sinne liettä, niin sitten se niin kuin menee siihen, mutta se, että mikä mua eniten siinä kokonaan huolestuttaa on, että miten ne saadaan rakenteellisesti A toimivaksi, B turvalliseksi, se, että ja ne myös niin kuin kestäisi niin kuin tarkastelua ja ne dokumentointi. Niin se, että toihan on kuitenkin ihan loistava paikka, kun se on ilmoitteeksi voi käydä tuosta rakennekirjasto.fi, niin katsoa sieltä niitä rakenteita. Se nyt ei ota ihan kaikkea niin kuin, jäykistäviä rakenteita tai kuormia huomioon, mutta sanotaan, että tuolta olevilla rakenteilla niin ollaan jo paremmassa tilanteessa kuin että lähdettäisiin vaan summamutikassa jotain runkoa tai eristyksiä sinne laittamaan. Kyllä. Ja niin tosiaan tässä uudisrakentamislaissa, niin se ei saa olla asuinkäyttöön tarkoitettu rakennus. Se voi olla tosiaan tämmöinen piharakennussauna tai mikä hyvänsä. Asiasta keskustelin tuossa viime vuoden puolella muutaman eri rakennustarkastajan kanssa eri kaupungeissa, niin että miten he suhtautuu tähän, ja ennen kuin tämä uusi rakentamislaki tuli nyt vuodenvaihteessa voimaan, niin he sanoivat sillä tavalla, että ainut oikeastaan ero verrattuna aikaisempaan on se, että sille ei tarvitse hakea rakennuslupaa, mutta siitä huolimatta pitää noudattaa niin kuin kaavamääräyksiä, kunnan tai kaupungin rakennusjärjestystä. Sä et saa rakentaa se rakennusalueen ulkopuolella, mikä on kaavassa määritty. Sen lisäksi ne kaikki muut vaatimukset, lujuustekniset turvallisuusasiat, kaikki tämmöistä pitää edelleenkin toteutua ja ne pitää pystyä osoittamaan, jos joku tulee kysymään. Eli toisin sanoen, sä tarvit niille kuitenkin suunnitelmat niin kuin ennenkin niille rakennuksille, että ne vaaditaan, vaikka et sä tarvitse rakennuslupaa. Mm. Eli se ei se muutu ihan niin villiksi se homma, että se voi rakentaa mitä hyvänsä. Taikka oikeastaan se menee niin, että se kaikki vastuu on sillä itse rakentajalla sitten siinä vaiheessa. Hän ottaa vastuun kaikesta. Joo. Jos ei siinä käytetä ammattitaitoisia suunnittelijoita ja rakentajia. Sehän siinä on se iso, että kun se ei ole, se nyt on vielä sitten, että miten se sitten loppujen lopuksi luonnistuu, että esimerkiksi Vantaalla on ollut keskustelua siitä, että se silti niin kuin vaadittaisi jonkinlainen ilmoitus, mutta se, että mikä sitten on siinä, koska se, että saadaan ilmoitus edes siitä, että kuka tämän on rakentanut ja ottaa niin kuin vastuun, kun se on aika kuitenkin, siinä on vakuutusyhtiöt sitten mahdollisesti helisemässä, siinä on sitten helisemässä mahdollisesti myöskin se talon omistaja tai sitten se, ketä se rakentaa, että sehän on ollut meilläkin tilanteita, että me ollaan käyty tekemässä jotain niin kuin runkoja ja sitten asiakkaat on jatkanut siitä eteenpäin ja sitten kuka ottaa vastuun siitä ja mihin pisteeseen. Kyllä. Ja sekin oikeastaan, että kaikki samalla tavalla nuo paloasioihin liittyvät määräykset koskee edelleenkin, että vaikka sä rakennat se alle 34-sen sauna siihen pihaan, niin jos se on lähempänä naapurirakennuksia tai rakennus samalla tontilla olevia muita rakennuksia, niin palo-osastointivaatimukset koskee siitä huolimatta, vaikka niin se rakennuslupaa tarvitsisikaan. Niin, ja sehän on se 8 metriä se raja. Se on joka tapauksessa. Niin se kuitenkin tonttien koot tänä päivänä mietitään, että PK-seudulla semmoinen 400-500 neliöinen tontti on aika normaali, että jos siinä on ihan sama miten siihen on rakennettu se rakennus, niin alle 8 metriä jää matkaa, jos siihen jonkun muu haluaa vielä. Kyllä. Niin sitten taas tulee nämä, pitää olla palomääräysten mukaiset, ja sehän 8 metriä, sehän tulee paloviranomaisilta, että jotta ne pystyy mahdollisesti sammutuskalustoa ja muuta sitten tekemään jotain, jos sitten niikseen käy, että ei käy niin kuin tällä hetkellä, kun tätä kuvataan, niin taas siellä Jenkeissä sitten on vähän isommat metsäpalot ja kaupunkiin palaa, kun ei ole otettu huomioon sitä, miten se palo liikkuu rakennuksesta tai alueelta toiseen. Kyllä. Se kuitenkin menee useita metriä niin kuin rakenteesta toiseen, jos ei siinä ole mitään hidasteita. Varsinkin jos on vähän tuulta mukana siinä, niin se leviää hyvin nopeasti. Pikkupuhurin niin kuin siinäkin, sen 40 metriä sekunnissa. Joo, tuleeko vielä jotain, mitä haluat mainita suunnittelijan palvelusta? Mihin matka seuraavaksi? No sanotaanko, että
me tuotetaan niin paljon apua ja suunnittelijoille kuin ikinä vaan voidaan näiden meidän ratkaisujen osalta ja palvelut kehittyy koko ajan ja aina kun on mitä hyvänsä kysyttävää, niin meitä kannattaa lähestyä puhelimitse tai sähköpostilla tai kuinka vaan. Ja, niin autetaan löytämään niin kuin aina siihen kyseiseen kohteeseen niin kuin tämmöiset niin kuin kokonaisedullisimmat, toimivimmat ratkaisut sitten, että se palvelisi niin kuin sekä tilaajaa että käyttäjiä ja näin poispäin. Niin. Joo. Tällä tavalla me toivotaan, että voidaan auttaa mahdollisimman paljon suunnittelijoita. Ja tämähän koko kirjasto tuolla, se on täysin ilmainen, että sitä pystyy vaikka sitten ottaa siinä vaiheessa. Iltalukimisena siinä ennen kuin kahtomista plärätä itsensä uneen siellä. Kyllä. Eri rakenteilla. Mutta löytyy sieltä kuitenkin rakenteet, mistä ottaa mallia ja mahdollisesti pääsee sitten niitä tutkimaan. Kyllä. Ja auttaa ymmärtämään vähän sitä ikään kuin logiikkaa, että mitä siinä on kaikki otettu huomioon ja miten se seinäjärjestys toimii. Kyllä. Koska siihen se vähän, kun se saa vähän visualisoitua sitä, niin kyllä. Auttaa pitkälle. Ja se vielä jää mainitsematta tuossa asiassa, kun katsottiin nyt rakennekirjastoon, että tosiaan ne kaikki, mitä siellä on, niin jokainen niistä eri rakenteista, niin se voidaan kuvana niin kuin tallentaa sieltä sitten PDF-ksi omalle koneelle tai DXF-ksi, jota haluaa muokata vaikka AutoCAD-ympäristössä. Niin ne on kaikki kuvat niin kuin ladattavissa sieltä niin kuin omaan käyttöön. Ja se myöskin oli tuossa, että eikö nämä ole kanssa, että käytännössä nyt toimii, mikäli siellä on vaan sitten paloturvallisuusmääräykset ja sun muut sitten täsmää, niin noihan sitten käy semmoisena niin kuin rakennusluvista, että ne on täyttää tämän päivän normit, noi leikkaukset, mitä tuolla sitten on. Kyllä, ne täyttää juuri ne kaikki ominaisuudet, mitä niille on esitetty siinä kyseisessä kuvassa, että olisi sitten kyse paloluokituksesta tai lämmöneristävyydestä tai ääneneristävyydestä tai vaikka jostain hiiliasioista, niin täyttää ne kyseiset normit, mitä siinä haetaan, koska se, että netistä kuitenkin semmoinen tieto, että mikä tieto on ajan tasalla, niin se on aina semmoinen, joutuu vähän miettimään, että okei, toi on rakentanut 10 vuotta sitten taloja, ja tuolta näytti kuvat, että voiko mä käyttää vaikka niitä samoja rakenteita ja samanlaisia ratkaisuja, niin siellä on just niin kuin pieniä muutoksia tulee. Kyllä, ja ylläpidetään jatkuvasti tuota rakennekirjastoa, että siellä on niin kuin se tämän hetken viimeisin tieto, mikä meillä on käytettävissä, niin sitä pidetään yllä, ja jos jossain vaiheessa tulee jotain, että sieltä todetaan, että joku ratkaisu osoittautuu, että se ei olekaan niin toimiva tai hyvä, niin sitten me korjataan se tai poistetaan se sieltä, mutta siellä on niin kuin tämän hetken niin kuin viimeisin ajantasaisen tieto. Miten sä sanoit, että lähes päivittäin tulee jotain pieniä muutoksia sinne, tuohon siellä nyt yli 2200 noita. Joo, ei ehkä päivittäin, mutta sanotaan kuukausittain sinne tulee tietynlaisia päivityksiä. Joo. Välillä tulee niin kuin lisää, useimmiten sinne niin kuin lisätään erilaisia rakenteita. Tällä hetkellä ne on rakenteet, mitä tuolla on kaikki uudiskohteisiin tarkoitettuja rakenteita, taikka niin uudisrakenteita, mutta meillä on sen tulossa jossain vaiheessa tässä, kun saadaan valmiiksi, niin myöskin tämmöisiä korjauskohteisiin suunniteltuja rakenteita, millä tavalla voit parantaa jonkun vanhan rakenteen ominaisuutta esimerkiksi. Niin, ja korjata näitä mahdollisia vanhoja riskirakenteita. Esimerkiksi. Se on meinaan yksi semmoinen, että yritäpä löytää niistä kuvia tai jotain niin kuin faktaa muuta kuin, että 100 ihmisen eri mielipiteitä. Että kyllä. Ei ole tutkittua tietoa hirveästi niistä. No niin, mepä lyömme tämän jakson purkkiin. Joo, kyllä. Ja päästään tutustumaan tuohon sitten sivuun kukinen lisää. Hyvä, kiitos Miika vierailusta. Kiitoksia teille. Mukava kun pääsit ja saatiin hyvää asiaa. Kerrankin saatiin hyvää asiaa tähän jaksoon. Ja kiitos Senkobain. Kyllä. Ja kiitos Mikko. Ja kiitos. Ja kiitos sinä, joka katselit tätä ja etenkin sitä, joka kuuntelit. Ja mehän kuulkaas nähdään ensi viikolla. Se on morjens. Moro. Moro. Raksapodi.